Tosiaan, huomenta iso syötteeltä. Täällä on torstai-päivää eletään ja tarkoitus olisi meidän lähteä käymään tänään Taivalkoskelle. Kattoo vähän meininkiä. Huomenna olisi hiihto SM ja vapaan kymppi siellä ja sitten sunnuntain 50 vapaalla. Lauantai viestit, mutta mulla ja Santulle ei ole siihen joukkuetta. Niin, siinä on välipäivä kisoista. Tässä on tällainen kauden päätös. Hiihtokauden päätös meininki tarjolla. Ai. Nyt on kurmea banskuu ja kaikkea. Joo. Santulle vähän järkyttävämpi herätys. Pääsiäistä täällä aamu alkaa niinku puurolla ja kahvilla ja reelseillä. Ota kovempaa, eikö se? Ai. Rankkaa. Santul tuli haaste. Täällä on aamu lähtee hyvin hitaasti ja käyntiin ja nyt otas se siitä vielä kokeilun, että Noin. Santul Impossible Apps. Ai. Jännittävää. Jalat vähän nousee, mutta ei paha. Nyt alkaa jo. Ja Santun vuoro. No niin. Laita syssymään. Ei kun nyt siellä on tontti. Kyllä. Ei pysty. Joo. No, se oli sun ideakin. Santtu, kokeiles. Tässä ratkeaa nyt, onko liian painava ylävartalo. No, on erittäin paljon liian painava ylävartalo. Aika me saa selkää pyörää. Ei se tarvi olla pyöreä. Oi, tuu pääsemään. Hirveä nyrkäsyriä ei. No jos minä huijaan tälleen, niin sit Niin, ja meni ihan koukkuun. Ei pientäkään palaa. Ei tuu. Ai. Tälleen tulee. Hyvä. Ei pysty. Joo. Huijaamalla, molemmat huijaamalla. Koska Taivalkoskella. No vaikka heti. Jaha. Santtu alkoi miettiä, että se ei välttämättä muistakaan oikeat haastetta, kun nyt mulla alkoi onnistua, kun oli lämmitellyt vissiin. Kyllä se silti tarvii. Olli keittää vaan kahvia täällä. Hei Olli, sulla oli kahvikeitto kieltä. Pitäisikö meidän jonkun laittaa? Keittäkää te. Tulee parempaa. Ei keitä vaan. Ei tuli niin pahaa viimeksi. Pikku väliaika tietoa, ei hän Olli tekee haastattelut. Tää se kattoo metsäkonevideo aivan fiiliksissä. On, ei oo tää, ei oo moti. 970. Uskomaton toimintaa, mutta ei se mitään. Lähtö viivästyy. Lähtölistat julkaistu. Olli, mitkä mietteet? Jengi pelkää. Selkeästi. Oi. Se on just näin. Nyt jo liikkeellä. Aika hidas aamu, kello 11:30. 7 siitä jo heräsin. No viralliset harjoitukset alkaa vasta 12. No joo, se on totta. Se on totta ja juu, oli aika pilvistä aamulla. Hei! Pataessa. Never forget. Tässä se tulee Taivalkosken Koskimelontamekka. Ei oo rataa nyt vielä pystyssä. Kaukalla siellä vetää varmaan aika kovaa taas. Jossain vaiheessa. No kyllä se Anne.
Ai, nyt ollaan päässyt tutustumaan latuun. Ja täältä löytyy Lahden Petuo. Joo. Lähdettiin katsoa kevät kuntoa. Joo. Voi tulla mitään vaan. Aika hyvä. Kato kun mulla on liukas kutsu. Menee yhtään kuin äijän matali. Ui saakeli. Ai. Huhhuh. Ja Santtu tulee hirveellä kyydillä sieltä takaa. Katsotaan, että miten Anatuden peltonen liuku saadaanko kiinni. Melkein. Joo. Ja Petuhov tulee. Se on härkä. Katsokaa se. Äijällä mätsää sauvat ja juomat. Niin. Näkee, kello on sponssit kohdalla. Musti soittaa. No niin, mennään kauemmas sit, että et keskittyy. Hän oli rajannut Santun menoa siis. Emme vaan noin kovaa. Se ei malta niinku ottaa kevyttä, kun meikä puuskuttaa ihan tää puol puhki jo veesis ja niinku kuuluukin varmaan, että aika hyvin hengästynyt. Ja syke on 139. 140 alkaa kohta taittaa VK:n puolelle, mutta ei se mitään. Jalka on raskas, niin silloinhan tää on kiva. Huhhuh. Ai. Enää ei jaksa edes puhua. Niin loppuu. Ja sieltä tulee parttis. Kattokaa. Sillä käskettiin vissiin, että nyt pitää ottaa teho. Tehoi vähän. On se kipeä jalka. Mitkä oli viimeiset ohjeet? Vähän pitäisi jotain peikoita tehdä. Ai niin kuitenkin. Ei 3 kisaa tuu riittää, niin kyllä. Niin oot eri mieltä. Ymmärrän. Huhhuh. Mulla on VK nyt. Joo, ei päästykään 7.1. Vaan tää on pikku puikat ja oi takaisin vitoselle. Nää on pahat nää reijät, kun ne heittää saarille kaikki lumet. Oi. Nyt alkoi nyky. Sauva meni puoli metriä läpi. Ai kun on rankkaa. Sisäkurvi muistaakseni piti yrittää pitää ja täälläkin oho. Joo. Partiksi Atomikki ja meitsikin tulee täältä Ollin reenisuksen ohi. No problem. Ja se vaan jatkaa nyky. Meikä luovuttaa viimeistään tähän. Vanha legendaarinen tuli sieltä heti, kun apteekin hyllyt. On se on hyvä. Tuleeko vielä VK:ta? Joo. En tiedä, vois ehkä ihan pikkasen vetää. 5 minuuttia. Onko 5 minuuttia pikkasen? Täytyy vetää tulla takas, pakon myötä tulee vähän helpompi. Niin. Se on kaikkein paras vaihtoehto. Tästä lähden tohon P. Eeron peesi voisit lähteä. Ei mun ihan
iskee. Käydäs kokeilla. Käys koittaa. No, aika hyvin, aika hyvin. Todella hyvä jala. Ole hyvä. Nyt otetaan mietteet tähän laskuun, jos ei sumisi liikaa, että miltä se nyt maistui se teho. Ihan ok. Okei. Ihan perus. Kato kun mulla on nopea suksi. Mä oon siinä suksi hyytynyt kyllä jo. No on näköjään joo. Oi, myötä tuulee tuleva. Rantala luovutti jo heti. Heti kun se näki äijän peesis. Eikö se hitti vaan ärkkiin? Okei. Joilla on varoi. Mulla on vaan ärkki tai maukka. Mä menin siikosta ohi, kun se housuun. Okei. Siinä on itse, se mään. Hän itse täällä. Mitkä mietteet nyt 2 vapaan henkilökohtaista lähtöä luvas viikonlopulle? Äijän unelma melkein. Melkein hän Taivalkoskella. No sieltä se tuli. Mutta yleensä ennenkin on ollut Tinon varma tällainen merkkituote oikeastaan, että se puhuu vähän, mutta asiaa. Just näin. Muuta ei oikeastaan ole tähän lisättävää. Ei lisättävää. Ja testit suoritettu, eli ei testejä. Aika hukkareissu jos ihan. No oli kyllä aivan... Oltais voitu hiihtää vaan syökkäin. Niin, parempi se olisi ollut silleen, että aika turha reissu, kun huomennakin on 2 kertaa vitoin, niin se olisi ehtinyt tutustua siinä ekalla kierroksella siihen reittiin. Kyllä nyt suunnilleen muistaa. No joo, ei siinä paljon hirveitä muutoksia ollut. Se on kyllä totta. Huhhoijaa. Onpahan kierretty, ei voi siitä selittää. Joo, ja monot on niin märät, että... Tai siis sukat ainakin, eli varmaan monotkin. Täytyy vaihtaa kuivaa kampetta. Nyt. Just. Heti. Mulla on ihan uusi tuotti. Niin semmonen, onks toi valkoinen sun? Oh. Joo, se Artun kusku. Oot sä nähnyt? Missä sä oot sen nähnyt? Tuni. En tiedä. Mut kattokaa, siinä on tuleva mitallisuosikki. Saa nähdä. Komea pipa. Ai niin joo. Pääsponsori. Jep. Kyllä mä tästä jotain maksoin. Mites nyt on voitelupäälliköiden kanssa käyty siellä neuvottelees? Niin no. Suunnitelmat, mikä? Suunnitelma on se, että huomenna aamulla testataan syötteellä ja sit tuodaan tänne joku voitelu ja toivotaan, että menee johonkin. Kyllä. Santul on silleen sitä ei varmaan oikeastaan jännitä, koska on niin herkkä jalka ja sit... Ei ollut kyllä, mutta ei se mitään, kun ei minun jännitä, kun vapaa on sieltä. Ei mullakaan tää 10 yhtään, kun tää 10 on vaan aukaisumatka. Tavallaan. 50. Tavallaan. 50 aukaisumatka ja Sitä mä vaan ootan, että Arttu on 50 tai 30. Katsotaan nyt sit. No poika, se ei oo niinku Tino. Jos Tino oli se, että puhuu vähän mutta asia, niin Santtu sitten puhuu paljon ja ei asiaa näköjään. No hei, miten meni sekin, kun Olli sanoi, että ei varmaan tee teho ennen Joo. Moikka hei joo. Olli ei tehoja heti ihan tutiseva puntti ja pakko vetää aukaisu VK:t. Aukaisu VK:t, juu. Ui, töyssi. Patassa. Remember the name. Ja nyt lähdetään kauppaan. Moro. Jännitys tiivistyy. Nykyään vetää tolleen toinen pohja paljaan, mutta ei oo ruuhkaa, että Santtu vaan jännitettiin, että uskaltaako tänne mennä, mutta me näköjään mennään. Let's go. Juu, kato tästä. Täältä meidät löytää. Siinä on Iskenderit ja väliaikaraporttiin vielä, että Santtu on nyt ehkä 7 kertaa vähän spekuloinut, että jos Olli veti airkkiin, kun se otti avaavaa vetoa tossa, mitä sen ei pitänyt tehdä, niin se tuli kuulua menee ihan mielenvikasta vauhtia. Varmaan siihen testataan. Mutta en tiedä. Nyt taitaa olla päivä melko lailla paketoitu. Ei muuta kuin valmistautuu huomiselle. Tai reenit on paketoitu, ettei tässä oikein muuta enää kuin hämmästellään ja pötkötellään ja lopetetaan siihen.